Ja toisaalta rikkaus on rikkaan rakkaus. Tiitu Takalon sarjakuvanovellikokoelma Rakkaus on köyhän rikkaus kokoaa yksiin kansiin novelleja 90-luvulta tähän päivään. Tähän on poimittu sarjakuvia Takalon aiemmista kokoelmista, pienlehdistä ja ulkomaille asti tehdyistä tilaustöistä. Novellit on jaoteltu neljään eri kokonaisuuteen aihepiirin mukaan, ja tähän on jätetty runsaasti tilaa marginaaliin, että Takala voi sitten kommentoida ja kertoa näistä sarjoista. Kaikennäköistä kerrottavaa niistä onkin, koska tässä reilun 20 vuoden aikana on tapahtunut paljon muutoksia. Jotkut asiat, joille ei ollut vielä kunnolla sanoja siinä vaiheessa, kun Takalo teki ne sarjakuvat, niin on nyt jo terminologiaa liittyen sukupuolen moninaisuuteen ja muihin tällaisiin asioihin. Toisaalta jotkut jutut on vanhentunut auttamattomasti, kuten vaikka nettideittailulle naureskelu. Myös graafisia ja painoteknisiä asioita sivutaan, ja mä ainakin olin yllättynyt siitä, että miten paljon painotekniikka rajoitti sarjakuvataidetta vielä niin kuin varsin pitkälle 2000-luvulle asti. Nämä novellit on hyviä, monet niistä mä olin lukenut jo ennestään, koska mulla on Takalon aiempia kokoelmia. Mutta oli kiva nähdä ne tässä vähän eri kontekstissa, ja jotkut oli jopa painoteknisesti erilaisia liittyen just niihin aiemmin mainittuihin rajoituksiin. Takalon aiheet kumpuaa usein omasta elämästä, joten tässä liikutaan vahvasti arkirealismin puitteissa. Parhaiten mulle jäi niistä novelleista mieleen muun muassa haastattelu, joka kertoo Venäjän seksuaalivähemmistöjen karusta arjesta, ja eräs lokakuinen maanantai, joka seuraa Takalon omaa elämää yhden päivän ajan. Siinä liikutaan Tampereella vanhalla Suomen Trikoon alueella, jossa Takalolla oli työhuone. Itsekin pitkään Tampereella asuneena muakin syö se, miten se Suomen Trikoon hieno tehdasmiljöö tuhottiin kaikennäköisellä asumisrakentamisella. Ja ilahduttavasti tässä on myös yksi mun aiempi lemppari Iida, joka löytyy Sisaret 1918 kokoelmasta, perustuu olemassa olevaan historiaan, kuvittaa yhden Tampereen sisällissodan taisteluihin osallistuneen naisen tarinaa, jossa muistetaan mainita, että ei sitä mitään laillisen hallituksen joukkoja ammuttu vaan lahtareita. Yleisesti ottaen nämä novellit on hyviä, eikä mulla oikeastaan ole mitään varsinaisesti huonoa sanottavaa tästä. Ainoa on ehkä se, että kun mä oon lukenut niitä aiempia Takalon kokoelmia ja ne on ollut huomattavasti lyhyempiä, niin sitten koska nämä novellit on hyviä, mä luin tämän paris illassa, mutta sitten kun katsoo taaksepäin, koska ne aiheet ja päähenkilöt on sen verran samanlaisia, koska ne kumpuaa niin paljon Takalon omasta elämästä, niin novellit blendaa jonkun verran keskenään, ja en tiedä varsinaisesti ongelma, mutta jotenkin tulee semmoinen fiilis, ihan kun nämä olisi katkelmia jostain samasta tarinasta, mutta sitten ne ei kuitenkaan ole, vaikka periaatteessahan ne on, se tarinan nimi vaan on Tiitu Takalon elämä. Oli kiva, että tässä oli niin paljon novelleja eri lähteistä ja niin pitkältä aikajänteeltä, joten tässä oli paljon luettavaa sellaisellekin, joka on jo tutustunut Takalon teoksiin pääosin. Koska tässä on tosiaan muutamia novelleja, jotka ei ole alun perin edes ilmestynyt suomeksi, joten niiden lukeminen on voinut olla hankalaa kovimmalle Takalo-fanillekin. Tämä on myös kiinnostava kontrasti siihen viime vuoden sarjakuvaromaaniin Memento Moriin, joka oli ehkä tietynlainen välitilinpäätös, koska siinä Takalo selviää vakavasta sairaskohtauksesta ja jatkaa taas elämäänsä, ja nämä novellit taas sijoittuu aikaan ennen sitä. Tämä on myös kansikuvaa myöten hyvin samanhenkinen teos kuin viime vuonna tullut Pauli Kallion tuotantoa summaava kokoelma. Ja voisikin puhua, että tässä on ehkä kyseessä sama formaatti. Molemmissa on pitkän linjan suomalainen sarjakuvan tekijä. Ja sitten tähän on kerätty niitä sarjoja pitkältä aikaväliltä ja niitä kommentoidaan siellä marginaaleissa. Se Kallion kirja voitti tämän vuoden Sarjakuva Finlandian. Mä en olisi yhtään yllättynyt, jos tämä Takalon kirja voittaisi ensi vuonna. Tämä on todella timanttista tavaraa. Ainoa, että tässä on sama ongelma kuin siinä Kallion kirjassa, että tämä on niin valtava ja painava, että lukeminen on vähän hankalaa riippuen siitä, missä sä tykkäät yleensä lukea kirjoja. Mä toivon, että Suurikurpitsa kustantaa tätä sarjaa lisää tulevaisuudessakin. En tiedä, ketä ne voisi olla sitten ne tulevaisuuden sarjakuvataiteilijat, jotka tämmöiseen kokoelmaan laitettaisiin. Tämä asettaa kuitenkin tiettyjä rajoituksia sille, että minkälainen se tuotanto voi olla. Tai kai sekin riippuu siitä, että miten se jaotellaan. Henkilökohtaisesti mä haluaisin nähdä esimerkiksi J.P. Ahoselta ja P.A. Manniselta tämmöisen kirjan. Mutta mitä tähän kirjaan tulee, jos Takalon tuotanto kiinnostaa, tämä kannattaa ehdottomasti lukea, vaikka olisi osan näistä lukenut jo aikaisemminkin.
ne Takalon kommentit siellä marginaaleissa on tosi kiinnostavia. Tämä on tosi laadukas paketti. Toivottavasti tämä nostaa suomenkielistä sarjakuvaa vähän alhosta ylöspäin. Tämä on hyvä julkaisu tähän tulevaan syksyyn, joulun odotukseen. Tätä kannattaa ostaa pari kappaletta pukinkonttia ja katsoa, kun pukki hyytyy portaisiin. Ainoastaan jos niinku arkirealismi ei missään tapauksessa uppoo, niin sitä ei varmaan kannata koskea. Mutta kaikille muille, niin menkää ja lukekaa, tämä oli aivan loistava.